Morjesta, ollaan Kuopio Siilijärven rajalla Jännevirran sillalla ja tuo vanha teräskaari silta, niin siinä keskellä menee kunnan raja. Vuonna 1952 rakennettu silta. Ja pari vuotta sitten huomattiin, että se rakenteet on niin huonossa kunnossa, että oli romahdusvaara. Ja tehtiin tämmönen niin sanottu paniikkikorjaus. Jouduttiin ajoneuvon kokonaispainoa rajoittamaan 60 tonnia ja nopeusrajoitus 40 kilsaa tunnissa. Näillä toimenpiteillä saatiin muutama vuosi lisää aikaa. Ja nyt Sipilän hallitus antoi rahat meille. Pohjois-Savoon saadaan tähän uusi silta, joka nousee 24 metrin korkeuteen. Alla kulkee syvää väylä, jonka johdosta joudutaan silta nostamaan näin korkealle. Eli tässä on teräs runko tässä sillassa ja sitten se laudotetaan, eli tulee betonikansi tähän päälle. Ja tämä idea on se, että se työnnetään tuolta oleva pätkä, niin työnnetään tähän palkkien päälle. Seuraava työntövaihe on siirtyä tuon palakin päälle. Olisi ollut mielenkiintoista seurata vaan, miten tämä operatsuuni oikein hoituu. Mut joo, 1,5 vuoden kuluttua pitäisi tämä olla valaamis ja siinä on Siilijärven kunnan merkkikin. Iso projekti meillä tässä.